Joo. Tähän aamuhartauden musiikiksi otetaan eilisestä videosta tämä pikkupätkä, tämä Da Pacem Domine, säveltäjä Peters Vasks, esittäjä Latvian radion kuoro. Joo. 11 pykälää on selsiuksia 0 yläpuolella. Joo, pilvessä on. Muonamestari toi syömistä kassillisen taas. Kun huomenna on vissiin se, mikä se on se. Hela torstai. Joo. Tää ei siinä mitään. Ruvetaan sitten kuuntelemaan tuota musiikkia, joka on tuolla toisella tuolla klipillä. Yhdistetään nämä yhteen, joo. Hyvää päivänjatkoa. Joo.